sitä verinen puukkokin vielä. Ei ole numeroa. Jaa, joo. Papukaija on ainakin toi punainen tuossa noin. Papukaija. Joo. Paljon maksaa? 10 senttiä. 15 euroa. 15 euroa, joo. Saako halvemmalla mitään yhtään? Onko halvempaa kuin 15 euroa mitään? Tai on kaikki. Kaikki on 15 euroa. Siinä on muumiaiheita ja tämmöistä kaikkea. Kaikenlaista juuta. Mulla nyt ei ole kyllä käteistä kyllä. Että... Maybe 12-10. Jo kaikki uksi. Kaksi kaljaa, niin se on hyvä vaihtoehto. Tehdään kuin tälleen. Two beers. Olut. Kaksi beers. Kaksi olutta. Onko hyvä vaihtokauppa? Two beers, drink. Two beers. One? No. Three beers. No. Eikö käy? Joo. No, voi saatana sitten, joo. Mä en nyt sitten... 10 euroa. 10 euroa. Halo. Dobra, zaraz, bo na razie kilku już dłużyłem. Jednego poprawiłem, no i czekam. Nie wiem, na razie mi daje... Trzy piwa mi daje za sztukę. No za trzy piwa to nie sprzedam, nie? Za dygry to by sprzedał. No. Dobra. Wiskalia, wispir. Small beer. Joo. Beer. Small beer, 033 CR. Little. Ten beer? Yeah. No. Oh. No sale, I am no sale. No. Five euro. No, sorry, I am okay. No sale. No. Ei tullut kauppoja. Ihan kivoja aiheita siinä on muumiaiheena, mutta se on nykyään toi muumiaihe kyllä. Ihan hyvä homma, joo. Että tällä kertaa ei tullut kyllä kauppoja. No, DJ Pate on no sale, joo. Okei. Okay. Hei. No problemo. Yes. Juu. Take it easy, man. Joo. Take it easy, man. Hei. Juu. Have a nice day. Juu. Thank you. Juu. Have a nice day. Juu. What a yes, vittu. Jumalauta, kun piippaa.